Moikka! Lämpimästi tervetuloa Kukoistavan bisneksen Luova puutarha -minivebinaariin. Tämän webinaarin aikana sinä tulet oppimaan sen, että miten oikeanlaiset kasvuolosuhteet, oikeanlainen huolenpito ja ravintoaineet auttaa tukemaan ja kasvattamaan sun yrityksen menestystä ja kukoistusta ja miten luovuus liittyy tähän kaikkeen. Mun nimi on Tiina Toratti ja mä oon sertifioitu life coach, luovuusvalmentaja sekä mindfulness- ja meditaatio-ohjaaja. Myös luova sielu, multi-innostuja ja tämmönen luovamielinen sarjayrittäjä. Ja mun missiona, kutsumuksena on auttaa ja tukea yrityksiä kukoistamaan ja kasvamaan luovuuden taikavoiman avulla. Ja me kohta menen siihen tarkemmin, että miksi me puhun taikavoimasta ja mitä ylipäätään luovuus oikeastaan on. Mun valmennustapa on intuitiivinen. Minä luon sellaisen tilan, missä teillä on turvallista kohdata itseänne erilaisten harjoitusten avulla. Ja lähdetään liikkeelle tämmöisellä muutamalla kysymyksellä. Me puhuin kukoistuksesta ja kasvusta. Ja me voidaan ajatella meidän yritystä vähän niin kuin kasvin mielikuvana tai kukkana. Ja se voit ottaa nyt pienen hetken sille, että tunnustella sitä, missä kohtaa kasvua sun yritys on juuri nyt. Ja jos sun yritys olisi kukka, niin miltä tämä kukka näyttäisi? Mikä kukka sun yritys olisi? Ja minkälainen muoto sillä on? Ja jos tämä tuntuu hankalalta, niin siihen voit vaikka sulkea silmät hetkeksi ja antaa sun mielikuvituksen nostaa sun tietoisuuteen jonkunlainen kuva. Ja se voi olla ehkä vähän omituista tai ehkä hätkähdyttävää tai mitä ikinä. Niin anna sen nousta sun sinne suljettujen silmien taakse, mitä sinne haluaa nousta. Ja te voit myös fiilistellä sitä, että onko sun yritys esimerkiksi jossain näistä seuraavista vaiheista. Onko se siemen, joka ei ole vielä lähtenyt itämään? Vai onko siellä jotain pientä itämistä jo havaittavissa? Jotain vähän viherrystä? Vai onko siellä lähtenyt jo ihan kasvuliikkeelle? Onko se sun yritys tullut sieltä mullan alta esille? Vai onko sillä jo kenties joku vankka varsi ja lehdet? Onko sillä kukalla nuppua? Onko se nupullaan vai onko se kenties lähtenyt jo vähän aukeaan? Vai onko se jopa täydessä kukoistuksessa? Onko se kukka täysin auki? Vai onko jo niin, että se kukka on nähnyt sen täyden kukoistuksen ja nyt on aika vähän lähteä lakastumaan, päästämään irti jostain sellaisesta vanhasta ja lähtee vähän niin kuin uudelle kierrokselle katsomaan, että mitä muuta voi olla. Koska se koko kiertokulku, se koko syklihän yritykseen ja yrittäjyyteen kuuluu. Niin voit vähän tunnustella sitä, että missä kohtaa meet just nyt sun yrityksen kanssa. Ja minkälaisia ravintoaineita mahdollisesti se sun kukka kaipaa tai tarvitsee, tai minkälaisista palasista on koostunut se kasvu tähän saakka. Hyvä. Ja me haluan puhua tänään yhdestä tärkeästä ravintoaineesta, mikä liittyy kukoistavaan bisnekseen ja työelämään.
nimittäin luovuus. Ja luovuus on sellainen käsitteenä, mitä me ehkä vähän aliarvioidaan tai aliarvostetaan mun mielestä, mikä on monesti unohtunut siitä bisneksestä, työelämästä, tavoitteellisuudesta, kaikissa siitä, mihin me ollaan vähän niin kuin totuttu, että minkälainen on menestyvä bisnes, niin monesti luovuus ei ole ihan ensimmäinen teema, mikä sieltä nousee meille esille, mutta se on sitäkin tärkeämpi. Nimittäin on tutkittu ja todettu, että luovuuteen kytköksessä olevat ihmiset, he jotka tiedostaa luovuuden merkityksen, harjoittaa sitä jollain tavalla päivittäin, niin nämä ihmiset on onnellisempia ihan tutkitusti. Ja onnellisuus lisää työssä viihtymistä, motivaatiota. Eli ihan mistään pikkujutusta ei ole kyse. Sen lisäksi luovuus edistää myös tiimityöskentelyä, sitä ilmapiiriä, mikä meillä on, yhteishenkeä. Ja kun me koetaan, että se meidän luovuus saa kukkia, sitä arvostetaan, meidän ideoille ja ajatuksille on tilaa, niitä kuunnellaan, niitä kuullaan ja meidän on turvallista tuoda niitä esille, niin se myös lisää tuottavuutta, tuotetaan parempia tuloksia, ollaan työntekijät tiimissä, on myös paljon motivoituneimpia, koska koetaan, että hei, tällä on merkitystä, että mitä me teen ja minkälaisen panoksen me annan tälle yritykselle. Ja luovuus myös laajentaa meidän kapasiteettia ideoida. Eli luovuus toimii ikään kuin semmoisena silmälappujen poistajana. Eli me opitaan ratkaisemaan ongelmia, näkemään laajempia kokonaisuuksia, ideoimaan sieltä boksin ulkopuolelta. Ja me pystytään myös hallitsemaan muutoksia paremmin. Ja kaikki tämä isommassa mittakaavassa edistää yrityksen kilpailukykyä, kasvua ja sitä menestystä. Ja jokainen business tarvitsee luovuutta kukoistaakseen. Meillä on monia uskomuksia liittyen luovuuteen. Ja yksi niistä on se, että luovuus ja luova tekeminen on aina kytköksissä taiteellisuuteen. Mutta se ei oikeastaan pidä paikkaansa. Me voidaan olla luovia ihmisiä, kokea, että me käytetään luovuutta, mutta sitten semmoinen käsillä tekeminen, perinteiset taiteen muodot, mitä me ajatellaan, vaikka maalaus, piirtäminen, kirjoittaminen, ei välttämättä olekaan meille kovin ominaista, mutta me saatetaan kuitenkin olla tosi hyviä luovimaan erilaisissa tilanteissa, ratkaisemaan ongelmia. Meillä saattaa syntyä paljon ideoita, mutta sitten se taiteellinen tekeminen ei välttämättä ole ihan se ykkösjuttu. Kun sitten taas toisinpäin, taiteelliset ihmiset voi myös tehdä taidetta hyvin teknisesti. Vähän niin kuin sieltä tämän tietoisesta mielestä käsin, mutta välttämättä sitten se luovuus ei ole siellä se, mistä sitä tekemistä ammennetaan. Nämä ei välttämättä aina kulje käsi kädessä. Ja toinen tämmöinen uskomusajatus, mikä on vallallaan, on se, että luovuus olisi vaan luovilla aloilla toimivien yritysten juttu. Eli mainostoimistot, jollain tavalla sellaiset, jotka käyttää luovuutta hyvin vahvasti, niin kuin näkyvästi siinä työssä. Mutta oikeasti luovuus on ongelmien ratkaisua, innovointikykyä, rohkeutta, uteliaisuutta, kokeilua. Joten nämähän on semmoisia teemoja, jotka todellakin liittyy ihan jokaiseen bisnekseen. Ja luovuus ruokkii muun muassa innovointikykyä, ratkaisukeskeisyyttä. Nimenomaan se, että kuinka me kannatellaan sitä yritystä, miten me luodaan uusia ideoita, palveluita, tuotteita, uusia ratkaisuja ongelmiin, haasteisiin, miten me se koko myyntiprosessi, miten se tapahtuu.
Ja kun meillä tulee niitä haasteita, niin onko meillä kykyä tarttua niihin ratkaisuihin, lähteä ideoimaan ja ilman, että me tuijotetaan sitä ongelmaa, niin kuinka nopeasti me päästään siihen tilanteeseen, että hei, miten voidaan ratkaista tämä. Sen lisäksi luovuus edesauttaa luomaan innostavaa ja mielenkiintoista työympäristöä. Eli kun sille otetaan tilaa, myös lisääntyy tyytyväisyys ja työhön sitoutuminen. Eli siellä on vähän sellaista väljyyttä ja mahdollisuuksia kokeilulle ja ideoinnille ja sille luovalle tekemiselle. Ja silloin me ollaan myös lisää myös motivaatiota tässä tilanteessa. Eli silloin se juttu, se työ pysyy myös innostavana, inspiroivana. Ja siihen liittyy semmoinen kepeys, ilo siihen tekemiseen, että hei, niin kun, mitä kaikkea me voidaankaan keksiä yhdessä. Ja me aletaan kokemaan myös sitä merkityksellisyyttä. Sitten ihan valtavan iso tämmöinen positiivinen puoli luovuudessa on se, että se tutkitusti myös auttaa stressin hallinnassa. Nimittäin luova tekeminen, yleensä kun me ollaan oikein luovassa tilassa uppoutuneena johonkin, me päästään monesti flow-tilaan. Ja tämä flow-tila on sellainen, mikä vapauttaa muun muassa endorfiinia ja muita hyvän olon hormoneja, jotka sitten laskee meidän aivoaaltoja semmoiselle enemmän unen ja valveen rajamaille, jolloin me ollaan täysin läsnä, uppoutuneina siihen tekemiseen. Ja ajantaju katoaa, me kaikki tiedetään se tunne, kaikki ollaan oltu siinä, että me saadaan paljon aikaan, me unohdetaan ajantaju, me uppoudutaan tekemiseen ja se tekeminen lähtee vähän niin kuin sieltä olemisen tilasta käsin. Ja kun me päästään sieltä meidän tietoisesta mielestä vähän laskeutumaan meidän kehoon ja uppoutumaan tekemiseen, niin täällä on merkittäviä vaikutuksia myös meidän stressitasoihin. Luovuus myös tehostaa työskentelyä, koska me voidaan sen luovan ajattelun kautta löytää parempia, toimivampia tapoja tehdä ja toimia. Sen sijaan, että me pakotetaan, pinnistellään, pusketaan, suoritetaan, meillä on liian tiivis, meidän pää on liian täynnä, niin silloin se luovuus harvemmin kukkii, mutta kuitenkin me voidaan tehostaa myös sitä työskentelyä, kun me löydetään niitä parempia tapoja toimia. Että mihin meidän aika oikeastaan kuluu? Onko meidän työpäivissä jotain sellaista, mikä ei oikeastaan vie asioita eteenpäin? Se näennäisesti on tehokasta ja toimivaa, mutta pitkällä tähtäimellä. Mikä on se pitkän tähtäimen tavoite tai miten me päästään sinne sen luovuuden avulla? Sitten myös itsetuntemus, itseluottamus. Kun me opitaan yksilötasolla tuntemaan itseämme paremmin luovuuden avulla, me opitaan luottamaan meidän ideoihin, meidän ajatuksiin, että meistä aina löytyy uusia ratkaisuja, uusia puolia. Ja me opitaan tuntemaan, että hei, mikä on tämä mun ääni, mun tapa tehdä, mun tapa luoda. Mikä on tämä mun sisäinen maailma, kun tämä tulee näkyväksi. Niin mitkä on nämä mun ominaisuudet. Niin me samalla saadaan sellaista rohkaisua siihen meidän itseilmaisuun, itseluottamukseen, kun me luovuuden avulla opitaan tunnistamaan tämä meidän oma potentiaali, jokaisen henkilökohtainen potentiaali. Sitten tämmöistä pari aika karua faktaa tähän kohtaan. Nimittäin 75% ihmisistä kokee, ettei he käytä heidän luovaa potentiaaliaan. Eli on paljon enemmän annettavaa, luovaa, annettavaa, ilmaistavaa, kuin mitä koetaan, että sitä on mahdollisuutta käyttää. Ja työelämässä yli 80% ihmisistä tuntee painetta olla ennemmin tuottava kuin luova.
koska nähdään se, että tai ehkä ymmärretä sitä luovuuden merkitystä, vaikka me äsken nähtiin, että mitä niin kuin mielettömiä hyötyjä luovuudesta on, niin sitä ei vielä työelämässä arvosteta ja ajatella, että ne vois kulkea käsi kädessä, tuottavuus ja luovuus. Ja mun mielestä kaikista hälyttävin on se, että joka 4. työssä käyvistä kokee uupumusta. Tämähän on ihan valtava ongelma. Ja mikä siellä työssä sitten oikeastaan estää luomasta? Mikä meitä sitten uuvuttaa? Nämä 2 asiaa on kytköksissä toisiinsa. Ja ensimmäisenä siellä on puutteellinen tieto tai ymmärrys. Jos meillä on vähän semmoinen sekava fiilis siellä työssä, siellä yrityksessä, epätietoisuus, epäselkeys, miten toimitaan, miten tehdään, mitkä on nämä ratkaisut, rutiinit, mitkä on mun työtehtävät, niin jos se työelämä ja työpäivät on vähän semmoista kaaosta ja selviytymistä ja epätietoisuutta, niin silloin sille luovuudelle ei ole tilaa ja semmoiselle läsnäololle, luovalle tekemiselle tai luovuudesta lähti käsin tekemiselle. Liiallinen kontrolli, jos me puristetaan, kiristetään liikaa. Ja nämä on vähän niin kuin 2 päinvastaista asiaa. Eli me tarvitaan sen luovuuden kukkimiselle raameja, kehyksiä. Tavallaan sitä turvaa sinne pohjalle, että me tiedetään, mitkä on meidän tehtävät, toimintatavat. Mutta sen lisäksi me tarvitaan myös vapautta. Eli me tarvitaan samaan aikaan struktuuria, mutta myös vapautta, turvaa ja tilaa. Eli silloin kun meillä on liiallinen kontrolli, liian tiukat säännöt, niin silloin se luovuus harvoin pääsee kukkimaan vapaasti. No sitten me pelätään epäonnistumista. Eli me pelätään sitä, että me tehdään virheitä. Me ei ehkä uskalleta kokeilla uusia juttuja, koska me ajatellaan jo ennen kuin me aletaan tekemään, että mitä tästä mahdollisesti voi seurata. Että ei edes yritetä, koska ei tämä välttämättä onnistu. Ja luovuus kaipaa sitä, että me sallitaan se kokeilu, että katsotaan mitä tapahtuu. Ja jos me pelätään ja ei edes lähdetä tekemään, niin emme koskaan voida myöskään onnistua. Sitten rutiinit ja kaavamaisuus, kytköksissä myös tuohon kontrolliin. Eli jos meillä on liian tiukat rutiinit on hyvä juttu, mutta jos siellä ei ole yhtään tilaa sille, että me voidaan innovatiivisesti ajatella tai että me ei otettaisi tilaa ja aikaa sille pallottelulle tai kokeilulle. Tai sitten jos meillä on stressiä tai painetta, on liian paljon yksinkertaisesti lautasella, mitä me voidaan päivissä edes ehtiä saamaan aikaan, niin myös se rajoittaa meidän kapasiteettia toimia. Samoin liian vähän aikaa, resursseja, jos ei sille ole otettu aikaa, tilaa, paikkaa luovuudelle, niin sitten se on vähän, että ei oikein ole mitään tehtävissä. Silloin ne päivät kulkee samalla tutulla kaavalla. Meillä on liikaa, kun me koetaan, että meidän on mahdollista tehdä. No mitkä sitten on ne kukkivan luovuuden ravintoaineet? Niin uskallus ottaa riskejä. Eli me tarvitaan sitä kokeilua, sitä ideointia, semmoista lapsen omasta kiinnostusta ja uteliaisuutta, että katsotaan, testataan mitä tulee, mitä tapahtuu. Ja me tarvitaan myös epämukavuusalueelle astumista. Eli vaikka se riskien hallinta siellä bisneksessä on aina tärkeää, niin semmoinen tietämättömyyden tilan hyödyntäminen, että niin paljon kuin mahdollista, että me ei tiedetä mitä tulee tapahtumaan, mutta katsotaan, koska me voidaan yhtäkkiä päätyä sellaiseen paikkaan, missä me ei oltaisi sillä järkeilyllä
me ei oltaisi sinne koskaan edes päästy perinteisillä menetelmillä, mutta me voidaan löytää itsemme semmoisesta paikasta, mikä on jotain vielä parempaa, jotain vielä toimivampaa kuin mitä me ollaan koskaan edes ajateltu. Sitten me tarvitaan tila ja aika prosessille. Eli jos joku idea ei toimi välittömästi, me ollaan asetettu sille ehkä joku liian tiukka tavoite tai aikataulu, niin että me ei heti luovutettaisi, koska joskus nimenomaan me voidaan yllättyä positiivisesti, että joku idea, mikä me ollaan saatu, niin voi alkaa tuottamaan tuloksia vähän myöhemmin, tai sieltä voi syntyä jotain uutta. Se voi kokonaan avata jonkun uuden polun, mitä me ei olla niin kuin ajateltu, että me voitaisiin tonnekin suuntaan lähteä. Eli annetaan sille aikaa. Sitten me tarvitaan rohkean kokeilun kannustusta. Eli onko siellä yrityksessä, siellä tiimissä, niin kuin rohkaistaanko siellä kokeilulle? Että annetaanko mahdollisuus ilmaista niitä meidän ideoita? Vai onko siellä pelko siitä, että nyt menee rahat hukkaan, aika hukkaan, sen sijaan, että me voitaisiin katsoa, että mitä sieltä voisi mahdollisesti syntyä. Myös avoin mieli, se lapsenomainen uteliaisuus, katsoo, että vähän niin kuin ennakkoluulottomasti luovutaan odotuksista, oletuksista, semmoisesta liiallisesta kiinni pitämisestä. Ja lähdetään katsoa, että miten me voitaisiin tehdä jotain uudella tavalla. Ja kysytään myös uusia kysymyksiä itseltämme. Että sen sijaan, että mennään tutuilla vanhoilla, niin onko jotain, mikä auttaisi meitä eteenpäin. Ja sitten tarvitaan myös toki resursseja. Ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että joka päivä me tarvittaisiin vaikka tunti lisää aikaa tai välttämättä ihan hirveitä määriä lisää budjettia. Vaan voiko se olla joku aamun aloitushetki yhdessä, missä ideoidaan, tai tuettaisiko siihen, että olisi jotain 10 minuutin olemishetkiä, missä ollaan läsnä tai niin kuin pysähdytään sen luovuuden äärelle tai olemisen läsnäolon äärelle. Onko sille hengähdykselle tilaa? Onko siellä jotain vapautta tehdä asiat toisella tavalla, etäpäiviä tai omalla tavalla tekemistä tai jotain sellaista, missä myös kannustetaan ihmisiä niin kuin heidän omien ominaisuuksien ja olemuksen ja persoonan niin kuin esiin tuomiselle. Että on monia tapoja tehdä, niin mitkä toimii juuri sitten kellekin tiimin jäsenille. Ja sitten yhteistyön edistäminen, eli sen sijaan, että yksin puuretaan, niin voiko olla mahdollista lisätä tiimin kesken yhteistyötä, koska kun me kuullaan toisen ihmisen ajatukset, ideat, niin se voi ruokkia myös meissä sitten syntymään jotain uutta, koska me toimitaan toinen toisillemme vähän niin kuin peilinä. Ja sen sijaan, että me yksin pinnistellään, niin se, että me puhutaan asioita ääneen, niin me myös silloin kun me itse puhutaan, me itse myös kuullaan ne asiat eri tavalla. Ja me päästään niissä monesti helpommin eteenpäin, kun nyt me järjellä pinnistellään. Niin onko sille niin kuin tiimin kesken aikaa ideoinnille? Ja me ollaan tässä nyt varmasti jokainen yrittäjä opittu muutaman vuoden aikana, että ainoa asia, mikä on varmaa, on muutos. Ja tämä on ihan äärettömän tärkeä ajatus siinä, miten luovuus voi auttaa,
koska silloin kun jotkut ulkopuoliset olosuhteet muokkaa vaikka meidän toimialaa niin, että me ei enää pystytäkään toteuttamaan, tekemään sitä meidän juttua sillä tavalla, kun me ollaan aina tehty, niin jäähänkö me sormi suuhun katsomaan, että apua, että mitä tapahtuu, vai kuinka pian me päästään semmoiseen optimistiseen mielentilaan, että hei, mikä mahdollisuus tästä avautuu. Ja silloin me nimenomaan käytetään sitä luovuutta, että me päästään innovoimaan, ideoimaan, että okei, mikä on se suunta, mihin tämä kutsuu meitä kasvamaan. Et sen sijaan, että me lyödään hanskat tiskiin välittömästi, kun tulee haasteita vastaan, niin voidaanko me kääntää se jossain kohtaa voitoksi ja uudeksi mahdollisuudeksi. Niin myös tämän takia luovuus on ihan äärimmäisen tärkeä voimavara yrityksessä. Ja nyt me haluan kutsua sinut ja kysyä, että onko sinä valmis kukoistukseen? Onko sinä valmis katsomaan näitä teemoja syvemmin? Jos näistä on herännyt sellaisia ajatuksia, että vitsi, tässä on jotain, mikä kutsuu, kiinnostaa syventymään, katsomaan, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa meidän yrityksessä, meidän tiimissä ja ihan yksilötasolta lähtien. Niin matka kohti hyvinvoivaa ja motivoitunutta työyhteisöä ja kukoistavaa bisnestä alkaa tästä. Ja se, mitä minä teen ja mitä minä tarjoan, on Matka luovuuteen valmennuksellinen online-työpaja, joka on kasvun ja kukoistuksen jano sille yrityksille ja työyhteisölle, jotka haluaa lähteä syventyä siihen tiimin hyvinvointiin, yrityksen hyvinvointiin ja yrittäjän hyvinvointiin, koska kaikki lähtee niistä yksilöistä ja siitä yrittäjästä itsestään. Kuinka me voidaan, minkälainen kapasiteetti, minkälaiset kasvuolosuhteet meillä on, että me voidaan voida mahdollisimman hyvin ja pyörittää sitä meidän bisnestä. Ja tässä 2 tunnin mittaisessa valmennuksellisessa työpajassa me päästään vapauttamaan sitä luovuuden virtaa erilaisten valmennuksellisten luovien harjoitusten ja tehtävien avulla. Ja mitä nämä luovat harjoitukset tekee, niin ne kytkee meidät meidän alitajunnan tasolle, kutsuu meidän itsemme äärelle ja me opitaan ja oivalletaan uutta itsestämme, meidän yrityksestä ja sen toimintatavoista. Koska luovuus luo vähän niin kuin sillan sen meidän tietoisen mielen ja alitajunnan välille. Eli kun me päivittäin käytetään sitä meidän päivämieltä, me ratkaistaan ongelmia, haasteita, se on se meidän moottori, se meidän mieli. Mutta yli 95% kaikesta siitä, mitkä vaikuttaa siihen meidän tekemiseen, meidän ajatusmalleihin, meidän uskomuksiin, niin kaikki tämä sijaitsee meidän alitajunnan tasolla, mikä on se 95%, eli se tiedostamaton. Niin se, miten me toimitaan, niin se kytkeytyy tälle tasolle. Ja luovuus tuo meidät tietoiseksi siitä 95%, jolloin me päästään oikeasti vaikuttamaan siihen tekemiseen ja olemiseen. Ja valmennuksessa me hyödynnetään ratkaisukeskeisyyttä, eli me katsotaan mieluummin eteenpäin, luodaan positiivisia, inspiroivia tavoitteita ja me käytetään tämmöistä kolmiota, mikä koostuu ajatuksista, tunteista ja toiminnasta. Eli kaikki nämä 3 on kytköksissä toisiinsa. Me päästään pureutumaan sitten tämän valmennuksen avulla tähän kaikkeen. Eli me keskitytään innostavan tavoitteen luomiseen ja niiden henkilökohtaisten menestystekijöiden vahvistamiseen, jotta me päästään semmoiseen lopputulokseen, mihin me halutaan päästä. Eli keskitytään siihen
yksilön hyvinvointiin, yrityksen hyvinvointiin, siihen, että miten me voidaan luovuuden avulla kurkottaa kohti sitä kukoistusta. Ja jos sulla on nyt semmoinen olo, että voi ei, että me ei koeta yhtään, että ollaan luovia tyyppejä, tai tiimissä on ihmisiä, jotka ei koe, että tämä niin kuin se luovuus teemana olisi semmoinen luonteva, niin ei hätää, koska nimenomaan meidän tarkoitus on poistaa ja luopua kaikista odotuksista ja oletuksista, mitä meidän liittyy luoviin harjoituksiin. Koska meillä monella on vähän ehkä saattanut jäädä traumoja jostain ala-asteen kuvistunneilta, niin me jätetään kaikki sellainen pois nyt. Tuossa työpajassa ei missään nimessä maalata mitään esittäviä kuvia tai me ei pyritä mihinkään, vaan kaikki se, mitä siellä tapahtuu, niin jokainen saa tehdä ne omalla tavallaan ja myös olla tekemättä. Eli aina mun työpajoissa kaikki on vapaaehtoista, kaikki se toiminta. Ja siellä ei myöskään tarvitse jakaa ryhmän kesken mitään, mitä on itse oivaltanut, että siellä saa jakaa, jos haluaa, mutta saa myös olla semmoisessa omassa kuplassa, omassa tekemisessä ja oivaltaa omassa rauhassa. Mutta avoin ja utelias mieli, leikkimielinen asenne riittää. Ja vielä kiteytettynä, mitä me tehdään, niin me ruokitaan idearikkautta. Lähdetään katsomaan, että mitä kaikkea sieltä meidän sisältä pulppua. Me rentoudutaan mielen tasolla, vapautetaan tilaa uudelle. Eli tullaan läsnä ja katsotaan, että mitä olisi aika mistä olisi aika päästää irti. Vahvistetaan itsetuntemusta ja tätä yksilöiden potentiaalia. Myös ruokitaan yhteisöllisyyttä, kun tehdään yhdessä ja opitaan ehkä tuntemaan sitä meidän tiimiä myös paremmin. Ja ihan löysetään hetkeksi, inspiroidutaan, pidetään hauskaa. Eli tämä ei ole sellainen workshop, missä pakerretaan, puurretaan, pyritään niin kuin jotenkin isoihin tavoitteisiin, vaan me luovutaan kaikesta. Ja silloin kun me päästetään irti, niin silloin sieltä oikeasti voi syntyä jotain merkityksellistä ja uutta. Ja työpaja sopii maksimissaan 20 hengen tiimeille, mutta jos sulla on isompi porukka yrityksessä, niin oo yhteydessä, niin jutellaan lisää mahdollisuuksista. Ja videopuhelun aikana Whereby videopuhelualustalla siellä tavataan ja voitte osallistua joko yhtenä porukkana yhden puhelun välityksellä tai sitten jokainen vaikka etäpäivänä tai sieltä omalta työpisteeltään. Ja pajan kesto on 2 tuntia, hinta 400 plus alvi. Ja tässä kohtaa haluaisin kysyä sulta, että mikä nyt tässä webinaarin aikana mitä sulla on herännyt, mikä fiilis on tällä hetkellä ja onko tullut sellainen olo, että okei, nyt tähän ja tähän asiaan haluan muutoksen. Että mikä on se semmoinen seuraava konkreettinen askel, minkä sinä voisit tehdä jo heti tänään, joku muutos, että voisit lähteä ruokkimaan sitä luovuutta tai edistää sen tiimin hyvinvointia tai omaa hyvinvointia. Ja kuinka sinä voisit ravita sitä sun yritystä, sitä kukkaa, mikä tuossa alussa visualisoitiin, minkälaista ravintoa se kaipaisi just tässä hetkessä tänään. Tai mikä olisi sellainen ensimmäinen ravintoaine, minkä sinä voisit sille antaa. Tai minkälaista huolenpitoa se sun yritys tarvitsee. Ja mikä muuttuu tämän webinaarin jälkeen? Minkälainen oivallusajatus? Onko jotain, mikä on toisin? Ja koitan laittaa täältä omat kasvoni esille, niin nähdään vielä toisemme. Täällä ollaan. Kiitos kun olit mukana. Minusta olisi ihana lähteä kasvamaan yhdessä teidän kanssa kohti kukoistusta, lähteä ruokkimaan sitä
henkistä hyvinvointia, idearikkautta, ratkaisukeskeisyyttä, motivaatiota, kaikkea sitä, mitä luovuus tarjoaa, koska se nimenomaan on taikavoima. Se on kytköksissä kaikkeen tähän, näihin mielettömiin ominaisuuksiin, mitä oikeasti tarvitaan siihen yrityksen kukoistukseen. Ja sä löydät kaikki infot tuosta valmennuksesta, tämän sivun yhteydestä, ja mulla voi laittaa koska tahansa sähköpostia info@tiinatoratti.com, niin jutellaan lisää, jos tässä on jotain, mikä kutsuu sua, mutta et ole ihan vielä varma, että voisiko tämä olla sun tiimille sopiva juttu, niin keskustellaan, jutellaan, tutustutaan. Ja olisi aivan ihana päästä perehtyyn just sun yrityksen niin haasteisiin, mutta myös toiveisiin ja tavoitteisiin ja unelmiin. Ja miten voitaisiin lähteä niitä kohti yhdessä. Kiitos kun olit mukana ja nähdään mahdollisesti valmennuksissa. Moikka!